Tervehdys Chiang Maista ja tervetuloa Henkan maailma YouTube-kanavalle, rakkaat ystävät ja katsojat. Mä oon tänään lähdössä vihdoin ja viimein monen vuoden odotuksen jälkeen Mae Hong Son Loopin legendaariselle roadtripille 4 päiväksi Pohjois-Thaimaan vuoristoon. Ja tästä lähtee ajopäivä numero 1. Tänään meillä on edessä 144 kilometriä monisiisteistoppeja. Lähdetään täältä Chiang Maista tänään ja toivottavasti sitten 4 päivän päästä myöskin tänne Chiang Maihin palataan. Pyöränä tällä reissulla meillä toimii 300 kuutioiden Honda CR-F L-malli. Ja tällä nyt olisi sitten tarkoitus reissun päälle lähteä. Sieltä löytyy pari telinettä tuolta, mihin pystyy laittamaan navigaattorit kiinni. Ja pikkusen kävin tuota eilen koeajamassa tuossa ja tankkaamassa pyörän valmiiksi, niin tosi kivallinen pyörä ajaa. Toki Suomessa kun on tottunut ajamaan 900, niin vähän laiskahan se on, mutta eiköhän me tällä Hondalla oikein mukavasti tää kierros tässä pärjäillä. Pikainen stoppi Breakfast Birdie tähän Chiang Maihin Old Towniin. Tää on tosi kiva paikka, varsinkin jos dikkaa vähänkään länsimaisemmasta aamiaista, että jos rupeaa taikkuaamiaista tulee korvista ulos, niin tätä voin kyllä suositella ihan ilman, että siitä mitään maksua saan. Otin tuossa nopean aamiaisseikin, ei ole hirveä nälkä, kello on noin 8:30 aamulla ja aika huonosti tuli nukuttuukin vielä, kun oli ne pirukovat jännitykset päällä, että koht pääsee reissuun. Niin nopeat seikit tässä naamariin ja sitten muuta kuin tien päälle ja kohti ensimmäistä pitstoppia. Honda on tuonut meidät nyt luotettavasti tänne Doi Ithanonin, en tiedä sanonko oikein, mutta joka tapauksessa kansallispuistoon ja kaikki checkpointit saatiin ongelmitta suoritettua. 300 patia sisäänpääsymaksu puistoon ja 20 patia ajoneuvosta, eli yhteensä 320 patia näin aikuiselta länsimaalaiselta turistilta. Ei kai tässä muuta kuin lähdetään kohti ensimmäistä checkpointtia ja lähdetään katselemaan vesiputousta. Taustalla reissun ensimmäinen oikea pysähdys, Wacheraton Waterfall. Ja täytyy toivoa, että kamera ja mikrofonit on vedenpitäviä, sillä tuolla roiskii tuolta vettä ihan tänne asti. Ja aika makeat sateenkaariefektit oli tuossa alhaalla ja tuommoista, että siinä vesi lyö aurinkoa sen verran, että muodostaa suorastaan sateenkaarimaiset värit. Tässä eka stoppi, nyt täytyy lähteä jatkaa matkaa. Meillä on hirveä kiire ja matkaa pitkä, eli seuraavaan stoppiin kohta. Kansallispuistothan on thaimaalaisille tosi tärkeitä ja ne halutaan pitää puhtaana, joten totta kai tältäkin vesiputoukselta löytyy sitten roskien lajittelupiste, johon voi käydä sitten roskat jättämässä oikeaan boksiin, niin ei tarvi autossa kannella niitä täältä mukana poistaa, varsinkaan mun tuossa repussa moottoripyörän päällä, niin tänne on kiva jättää pullot sitten matkan varrelle ja täältä sitten puiston henkilökunta hoitaa ne eteenpäin loppusijoituspaikkoihin. Tällainen stoppina meillä on kuninkaallinen maatalousasema. En tiedä, kai se jotenkin suomeksi olisi paremminkin voinut kääntää, mutta kuninkaallinen maatalousasema oli semmoinen suomennos, minkä itse näin nyt ehkä parhaimmaksi ja selkeimmäksi. Täältä löytyy kukkaa, jos jonkun näköistä, ja kaloja, lintuja, muun muassa kotimainen kyhmyjoutsen oli tuolla. Ja tästä mä en tiedä, tästä mustasta en ole ihan varma, että mikä tää täällä mahtaa olla. Mutta silloin lapsukaiset löytyy sieltä ja tosi idyllinen mesta kyllä kaikki puoli. Ja tässä vaiheessa täytyy antaa propsit Pohjois-Thaimaan ajajien Lasselle. Lasse on tehnyt tosiaan mulla reittisuunnitelman alusta loppuun asti tälle 4 päivän keikalle. Ja nyt annetaan Lasselle pikku peukut tosta ja jos haluatte, niin kiittäkää ihmeessä Lasseja myös kommenttikentässä. Jatketaan reissua. Don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Sitten ollakin päästy Thaimaan korkeimmalle paikalle, Doi Inthanonille. Tää on 2565 metriä merenpinnan yläpuolella ja kyllä tälleen suomalaisenakin voi sanoa, että täällä on piru vielä vähän viileä. Olisiko ehkä noin 18 astetta suurin piirtein. Vasta saattaa hyvinkin näkyä, niin siinä paikalliset painaa ihan
toppatakit päällä ja pipot päässä osa tuossa noin. Ja maisemat täällä on ihan piru upeat, että harmi, että tämän pidempään tikkuu, että olisi saanut vähän korkeammalle nostettu kameraa, mutta siinä se pilvivana on tuossa alapuolella ja siellä se sitten maankamara jossain on. Ja totta kai kun Taimaan korkeammalla kohdalla ollaan, niin liittyyhän siihen aina myös jotain pyhää ja buddhaa, eli siinä harrastetaan jonkunnäköistä rukousmeininkiä ja siellä on lahjoitusboksi takana ja sitten on noita kukkia, mitä tuohon sitten buddhalle voi jättää, että onni on suotuisa myöskin jatkossa. Enpä olisi ikinä uskonut käyväni Taimaan korkeammalla kohdalla, mutta ihmeet tapahtuu näköjään, mutta nyt on pakko lähteä jatkaa. Pyörä alle ja let's go! Päivän toiseksi viimeinen pysähdys, mutta ei suinkaan vähäisen niistä, on kuninkaan 60-vuotis syntymäpäivän kunniaksi, kuningas Rama 9, hänen kunniakseen rakennettu tämmöinen pyhättö täällä vuonna 1987 rakennettu, osas Google kertoo, ja ilmavoimien rakentama mesta. Ja totta kai kun ollaan Thaimaassa ja on pyhättö rakennettu, niin buddhat ja muut systeemit on vahvasti läsnä, joten joudutaan mennä ilman lakkia ja ilman kenkiä sisällä. Lähdetään katsomaan, miltä näyttää sisällä. Ja täälläkin sisällä hengellisyys on hyvin vahvasti läsnä. Katossa makeita maalauksia tuolla ja sitten on buddha-patsas tuossa keskellä oheismeininkeineen, kukkineen ja mitä kaikkea sieltä nyt sitten löytyy. En sano, että kaikkien systeemeiden nimiä oikein osaa sanoa. Ja seidiltä löytyy myös totta kai koristeellisia kaiverruksia tai miten noin nyt sitten on tehty, mutta koristeellisia taideteoksia joka tapauksessa. Ja hauskana pikku yksityiskohtana oli pakko tulla tää ottaa myös videolle tänne. Tosiaan ne aika pitkät portaat tuosta, niin rullaportaalta pääsee myös ylöspäin, mikä on näissä mestoissa aika harvinaista, mutta varmaan kun kuninkaan mestasta on kyse, niin ei ole kuluissa säästelty. Upea paikka, olisi kiva jäädä pidemmäksi aikaa, mutta vähän tässä rupeaa nälkä tulee ja rupeaa päiväkin olemaan jo aika pitkällä, että täytyy päästä ensimmäiselle yöpymispaikalle tässä ennen auringonlaskua ja pimeätä, niin lähdetään eteenpäin, lähdetään päivän viimeiselle stopille. Viimeinen stoppi tälle päivää, Mechamin näköalapaikka. 7 tuntia ollut tien päällä ja pikkuhiljaa tää rupeaa painaa, mutta on tää jumalauta, tää on makea touhu. Ei kaduta kyllä pätkääkään, että lähti tien päälle. On tää jees. Katsellaan maisemia vielä ja fiilistellään ja sit lähdetään kohti ensimmäisen yön majoituspaikkaa. Perkele kärpäinenkin korvassa, mene nyt siitä. No, jäi tässä aikaa noin 45 minuuttia ainakin ennen kuin olisi pimeä tullut, että ihan hyvin kerkesin perille. Ja tsekataan nopeita kämppä, mä näytän teille tosta noin. Ja luksustahan tässä nyt ei ole todellakaan vuokrattu, että ihan perus, hyvin perus kämppä, ei mitään ylimääräisiä mukavuuksia. Mun mielestä tässä piti olla ilmastointi, mutta se voi olla kyllä, että sen mä oon kattonut väärin, että sitä ilmastointia ei ole. Mutta onneksi täällä pohjoisessa on sen verran viileä työtä, että se nyt ei välttämättä tartti. Mulla on pikku terassi tossa noin ja vessa löytyy tuolta ihan perältä. 15€ yö tää maksoi, kun mä varasin tänään aamulla tänne samana päivänä, kun vuokraani tai varaa majoituksen, niin sehän on aina pikkusen kalliimpi, mutta oikein kohtuu hinta tästä kämpästä. Nyt vaan ei muuta kuin leiri sileeksi niin sanotusti ja vähän läppäriä esille ja ruokaa hakemaan ja juotavaa ja tommosta ja ajoissa pehkuihin, että jaksaa huomenna sitten taas ajaa. Jos tikkasit videosta, niin alhaalta löytyy tilaa nappula, nappaa siitä kanava tilaukseen, ei maksa mitään. Ja huomenna jatketaan videointia ja päivä numero 2 kohti. Se on kiitos ja näkemiin.